Morjesta pöytään ja hyvää vappua. Ja pitkästä aikaa muuten kuvataan sitten leffamättöä. Noniin. Tehdään vähän niinku kylmäsafkaa, eli tehdään niinku pastasalaattia. Joo. Eli tähän tulee tätä penneä. Joo. Kirsikka, tomaatti. Kyllä. Sitten punaista sipulia. Joo. Sitten ja paprika ja pääaine on tietenkin sitten tää fermentoidut noi suolakurkut, mutta tunnetaan toisella nimellä myös venäläiset suolakurkut. Joo, siis niin tästähän mä oon aikaisemmin puhunut fermentoidusta suolakurkuista. Ne on parasta krapulalääkettä. Hyvä, krapulalääkettä, Joo, kyllä. Kato, pojat oli eilen vähän kupilla. Niin, täällä on tosiaan vieraitakin sitten, JK, joka... Siis vaikka nyt on vappu, niin me kuvataan tätä Cinemadrome viikonloppuna kyllä, ja siellä on Raulikin jo. Moi, tiedätkö mitä? Niin. Mä en vittu tykkää yhtään suolakurkuista. Et vai? Mä en tykkää yhtään suolakurkuista. Se on hyvä, että se on pääaine tässä salassa. Se antaa sen päämausen. No. Myös on Jape täällä paikalla sitten. Hei. Ja oltiin eilen katsomassa tosiaan Cinemadrome-elokuvia sitten. Kyllä, 3 kappaletta. Joo, eli sanoppa Jape sitten, mitä siellä oli sitten? Siellä oli illan avauksena toimi räjähtävä Action Jackson vuodelta 88. Sitten toisena oli Miami Connection vuodelta 89. Ja sitten illan päätti Invisible Maniac. Invisible Maniac. Mä aina alan miettiä, että mikä Se oli Invisible vuodelta on. 90. Joo. Eli eilen oli semmonen mukavan räväkkä startti ja tännehän me jatketaan, mutta ennen sitä olisi sitten tarkoitus tässä vähän murkinoi. Oi. Kannattaa muuten niitä fragmentoituja suolakurkkuja syödä aamulla, että lähtee krapuun. Ei vittu lähde mihinkään. Onko sä koittanut? En. No niin. Koska mä en tykkää suolakurkusta. Fuck you. Mutta ei mulla ole mitään isoa niitä vastaan. No niin. Mutta joo, hei. Tosiaan niin Abbasille alkaa siellä vähän heittää settiä, eiks niin? Joo, mä vähän niinku pilkon nää kaikki ja pasta menee sitten veteen tossa. Ihan just. Mitä sä oot mieltä tosta Action Jacksonista? Minä? Niin. Nohan se. Vähän semmonen unohdettu toimintaklassikko. Näin ensimmäistä kertaa. Tykkäsin. Joo. Miten se on mahdollista, kun sä oot tämmönen kasari action mies, niin Miten sulla on tommonen jäänyt välistä? No, mulla on paljon leffoja, mitä on jäänyt välistä. Mitä vois kuvitella, että toi on? No ehkä toi Action Jackson... Huonosti saatavilla. Niin, Ehkä se. Niin, Siitä ei taida olla... Sammo, että siis DVD... Niin, ei taida olla Suomi. Ei taida olla Suomi-julkaisua olemassa. Ei oo. Paitsi VHS, joka on se pahamaineisen leikattu VHS. Joo. Ja mäkin olin ennen eilistä nähnyt ainoastaan se VHS-versio. Ja mä tykkäsin jo siitä, mutta nyt oli silleen, että ihan uusi elokuva. Niin. Joo, siis niin kun... Siis siinähän oli kokonaisia kohtauksia vittu leikattu. Joo, ja siis eikö sä sanonut, että se on joku 8 minuuttia leikattu? Mun mielestä VHS on 8 minuuttia leikattu ja siis sen huomasi tossa, mikä oli jännä, tossa, kun katteli sen teatteriprintin, niin teatteriprintistä huomasi, että sieltä oli niin kuin paljon isoja kohtia, mitkä ei ole tekstitetty ollenkaan. Eli se kertoo mulle sen, että ne ei ole ollut aikaisemmin siinä printissä mukana. Esimerkiksi kokonaan alkukohtaus oli pois. Sitten mun mielestä oli se kohtaus, kun Craig R. Baxley niin antaa sen heroiniruiskun sille tolle Vanitylle. Oi, Vanity. Oi, Vanity, niin. Ja Sharon Stone, jumalauta, joo. Siis kova casting. Bill Duke, Sharon Stone, Vanity, Sonny Landham. Sonny Landham. Älkääkää unohtako Miguel N. Núñezia. Kukas ne oli? Miguel N. Núñez. Siis se oli se pienikokoisin mustamies siinä yhdessä vaiheessa, kun se oli silleen vittu nyt. Ai Argyle. Niin. Ei Argyle, vaan siis se oli vaan tyyli yhdessä kohtauksessa, kun ne oli... Se taisi olla se, missä ne pisti jotenkin sen Action Jacksonin. Sitten oli vittu, me tapetaan. Se, missä se oli ilman paitaa, niin kuin niissä kahleissa, se oli se pienikokoisin jäbä niistä. Ja siis hei, Miguel N. Núñez, ettekö te tiedä kuka tää on? Siis se on Tour of Duty. Siis Vietnamin partiosarjassa näytteli. Ja sitten se oli myös Street Fighter-elokuvassa näytteli DJ-nimistä hahmoa. Ja hei, ei pidä myös unohtaa Branscombe Richmondia, joka on pieni rooli siinä. Ja sehän on about kaikissa elokuvissa. Kommandossa, Siis tässä oli Kommandosta, oli ja sitten oli se jätkä, se He's Dead Tired, jonka Arska tappaa sinne. Tässä oli käytännössä puolet Predatorin näyttelijöistä ja sitten varmaan puolet Jep, joo, Carl Weathers, Bill Duke, Sonny Landham
oli niinku tosta Predatorista ja sitten Commandosta, niin siis tavallaan mä olisin toivonut, että tässä olisi ollut toi, mikä se on, John Patrick Kelly vai mikä se? Ei kun David Patrick Kelly, niin se olisi pitänyt olla tässä näin. Joo, siis se olisi voinut olla se pikkunilkki, ketä toi Action Jackson aina pelottelee, tiedätkö? Se mikä Rakuttaa jalasta sen. siis tietyllä tavalla, vaikka se oli niinku överiksi vedetty, niin mä kyllä niinku nautin siitä. Oli just tää laukkuvaras, joka sitten niinku, mitä peloteltiin Action Jacksonilla siinä alussa, ja se aluksi aina pyörtyili. Se pyörtyileminen ehkä meni vähän överiksi, mutta sitten kun siinä oli just se käppäilee viturennosti sinne ravintolaan sisään ja huomaa se Action Jacksonin pöydästä, niin ampuu kun saatana hauki rannasta ja jätkä lähtee menee, niin se oli oikeesti niinku hauska. Joo, ja siis se pep talk, mikä ne vettää siinä alussa, se on kans helvetin hauska. Ja siinä on jotain vitun kummallisikin juttuja, että sanotaan, että NASA kehitteli tämän miehen, jotta hän olisi ensimmäinen ihminen, joka voi kulkea avaruudessa ilman avaruuspukua. Että mitä vittua, että yleensä on semmosia, että joo, hän syö sinut aamiaiseksi, että tää oli tämmönen kaankaan. Ja siitä piti vielä sanoa, että sen hän sanoi Thomas F. Wilson, eli Beef, paluu tulevaisuudesta. Tämä on ainoa... Mä katoin niinku, että tää jätkä näyttää, tiedätkö, Biffin ja Tackleberryn niinku rakkauslapselta. Mutta okei, se oli Biff, no niin. Joo, ja siis jännä että senkin ura on jotenkin. Joo, siis ainoa elokuva, missä mä muistan nähneeni sen Back to the Future ulkopuolelle. Se on vissiin enemmän tämmönen niinku stand-up-tyyppi ollut uralla. En osaa sanoa hänen urastaan muuten. Mutta siis ihan oikeesti, niin onko kaveri pikkasen roolinsa vanki? Ehkä jossain päin. Siis vähän sama, Tuo on beef tuo jätkä. Siis toinen vastaava on niin toi vitun Saul William Scott. Joo. Eli Biffi. Ei Biffi, vaan siis toi Stifler, joo. Täytyy kyllä sanoa, että katselin Sean William Scottin tähdittämän ja Chow Yun-Fatin tähdittämän toi elokuva Monkey. Bulletproof Monkey. Ja se oli kyllä tosi paska. Joo, mä en tykännyt yhtään kyllä. Mutta jos tuosta Action Jacksonista vielä, niin se on kyllä semmonen niinku Simpsoneissa on näitä McBain-elokuvapätkiä tulee aina, mikä on se sen maailman Arnold Schwarzenegger. Rainer Wolf. Niin. Se on niinku 1,5 tuntia sitä, että kaikki mikä voi räjähtää, niin räjähtää. Kaikki dialogi on vittuilua tai one-linereita. Kaikki jotenkin vitusti himoitsee Action Jackson ja miehet, naiset, hyvikset, pahiksi. Kaikki on niinku sen vittu perseessä kiinni. Ja sitten aivan uskomattomia stuntteja. Ja jos pitäisi huippuhetkiä mainita, niin lopun urheiluautolla yläkertaa ajaminen kartanon sisällä. Se oli ja hyvä. Sitten se haastaa kaksintaistelun taksin silleen, että vittu et uskalla tulla, että aja mun päälle. Ja sitten kun taksi koittaa ajaa sen päälle, niin ninja-hypyillä se yli. Ja taksi ajaa seinään ja räjähtää. Ja siis se, että kun se lähtee taksi kuitenkin niinku karkuu ja kiihyttää, niin se juoksee sen rinnalla. Siis niinku, että taksi ajaa niinku varmasti 50-60 kilometriä tunnissa siellä, niin Action Jackson pystyy kuitenkin niinku juoksee, ei pelkästään rinnalla, vaan se juoksee sen taksin kiinni. Siinä onko niinku, sulla mitään teroja? Niinku ihan överimeninkiä, mutta joo, kyllä niinku dikkailla. Hauska leffa kyllä. Niin no Miami Connection, sä oot nähnyt Miami Connectionin aikaisemmin. Ei kun niin, se oli eka kerta. Kun sitä koittaa miettiä, että mistä siinä loppuviime oli siinä juonessa kyse. No lähdetään siitä, että siinä on pääosassa tämmönen bändi kautta kaveriporukka kautta Mustan vyön taiteilijat, jotka heittää, mikä se, Dragon Sound? Dragon Sound. Ninja-biisejä. Ne heittää klubilla keikkaa. Ja sitten ne on niin hyviä siinä hommassa, että ne on syrjäyttänyt sen toisen bändin siitä pois. Ja se toinen bändi sitten haastaa ne tappeluun ja Dragon Sound hakkaa ne. Ja sitten se vanha jengi niin se palkkaa sitten appuun ninjoja, koska ne haluaa hakata ne. Ja siis en mä sitä juonta osaa vittu selittää mitenkään järkevästi. Siinä bändissä laulaa... Ei siinä ole järkevää juonta. Siinä laulaa yksi muija, kuka on niiden yhden pahiksen sisko. Ja siitäkin tulee ylimääräistä beefia. Käytännössä tällä ei mitään väliä. Mikä tahansa on sopiva tekoisuus, että voidaan ottaa uusi tappelu. Martial arts henkinen. Mutta siis se, että ne ninjat ei ole mitä tahansa ninjoja, vaan ne on huumeita diilaavia moottoripyöräninjoja. Ja se täytyy muistaa. Mutta joo, siis... Ja rooli se, että sä oot tuijottanut tänne moottoripyöräninja siihen johonkin. Rantabaariin, joo. Mä oon itse asiassa upottanut rantabaariin muutamankin tämmöisen hauskan repliikin, jossa tietäjät tietää niin sanotusti. Eli siis mä oon kirjoittanut kohtauksen, joka
meni läpi ja siis se on ihan, löytyy sarjasta, niin siinä tulee niinku pari mimmiä kämpille ja sitten siellä muut kattelee leffaa ja sitten on silleen, että okei, niinku, että mitä te teette, että katsotaan tässä leffaa ja näin, niin, että se oli, mä en muista nyt tämän hahmon nimeä, mutta että se on niinku tämän tyypin niinku, valitsema elokuva, että liittykää seuraan, niin sitten yksi hahmo sanoi, että ei itto, mä en jaksa niinku yhtään mitään huumeita diilaavia moottoripyöräninjoita. Et nyt mä en jaksa mitään huumeita diilaavia moottoripyöräninjoja ja sitten se lähtee niinku menee siitä. Niin tietää. Siis saattaa random katsoa, josta kuulostaa niinku sille, että ei tommoista elokuvaa edes ole, mutta kyllä on. Varmasti Suomen kaikki rantapaari kautta Miami Collection entusiastit. Joo, ja mä veikkaan, että kaikki ainakin niin, kyllä mä tiedän, että Mikko Pohjola ainakin, eli Kreivis Plattenstein on kattanut rantabaaria ja se on kyllä niinku bongannut tän jutun. Mutta joo, siis Miami Connection, niin siis eihän se juoni ole tärkeä. Vähän niin kuin Action Jacksonissa, että se on vaan tekosyy kaikelle sille, mitä voidaan niinku ruudulla vyöryttää. Ja siis mua harmittaa... Saadaan aina se uusi semmonen montaasikäynti, niin, missä on hidastettua tappelua tai kirvistelyä. Tai niitä vitun hyviä musiikkiesityksiä. Siis... Se oli mahtavaa se, että kun tuli biisi, niin biisi tuli oikeasti kokonaan. Joo, ei ollut semmosia 10 sekunnin pätkiä. Siis vitun hyviä. Joo, siis mun mielestä Against the Ninja ja sitten Friends. Se on... Just näin. Ja Against the Ninja. Joo, siis Siinä se on jotenkin ihan vitun hellyttävää se niiden ystävyysten meininki, koska okei. Se on vähän hauskaa, että sen näköiset jätkät esittää. Ne on varmaan pitäisi olla parikympppisiä niiden niin, mutta ne on lähemmäs 40-kympppisiä. Mutta siis se on ja se yksi jätkä on ihan vitun karvanen ja se on joka kohtauksessa ilman paitaa. Joo, siis se viiksi. Joo, just se on ilmeisesti tehnyt kaikki ne biisit, mitä tässä Matin kanssa muuten naurattiin siinä pitkin niitä soittokohtauksia, kun miksi aina pitää ottaa tämmöisiin kohtauksiin semmoisia tyyppejä, kellä ei ole mitään hajua, mitä soitetaan. Siis ei, se on se leffa ohjaaja. Siitä se johtuu. Se on ehkä huonoiten tehty soittokohtaus. Joo, siis oli pari tyyppiä, jotka näki niinku otelaavalta, että näillä on jotain hajua. Mutta sitten on aina niitä, ketkä kun tietää, jos joku soittaa silleen peukalolla tälleen kitaraa, niin siitä tietää, että se ei ikinä soittanut. Joo, ja siis siinä oli silleen, että... Käsi pyörii otelaa. Joo, ja siis se, että niinku käsi peittää kielet ja peukalo tekee niinku näin, niin on silleen, että tiedätkö, toi ei soi. Ja parasta oli se, että just tää ohjaaja, siis siinä oli niinku, miten tää on vielä leikattu, niin aina välillä se ottaa niinku kitaran pois, tiedätkö, niinku siis kaulalta näin, ja sitten se laittaa aina takaisin, ja niin aina kun tuli joku taekwondo tai mitä ne huutaa, niin siis mahtavaa oli se, että kaikki muut tyypit tekee tälleen niinku tahissa, ja sitten tää jatkaa silleen, niinku yrittää, ai niin, tässä piti tehdä näin, niinku, että, mutta se on kaikista eniten innoissaan. Se on kaikista eniten innoissaan, että tää on vitun siistiä. Se näkyy sen kasvoilta. Ja se on itse asiassa tämän leffan, niinku, miksi mä tykkään tästä niin paljon, niin tää naivi, hölmö. Niin kuin, tiedätkö, siis nämä tyypit on tehnyt vilpittömästi, ne on ollut sitä mieltä, että on maailman paras elokuva, mitä koskaan on tehty. Ja tää on niinku, siis tää on niin naivi ja tietyllä tavalla niinku typerä elokuva. Ja se tekee tästä niin upean. Joo, jos tämmöistä tuossa alkoi aiemmin selittää, että se on niin sydäntä lämmittävää jo pelkästään se niiden ystävien vilpitön niin toistensa seurasta nauttiminen. Että ne tekee kaiken kimpassa, ne ajelee autolla kimpassa, ne on samassa yliopistossa opiskellen, ne on samassa bändissä kaikki. Ne asuu, siis ne asuu saman katon alla ja hengaa muuten tosi paljon niin kuin vähissä vaatteissa. Ja muuten kaikki orpoja, paitsi kyllä, eipä ole. Kaikki on, joo, siis kaikki on orpoja, mutta se on hieno, kun se tulee se ensimmäinen kirjekohtaus, missä siis niin se on silleen, että joo, että niin mun isä on merijalkaväessä. Sit kuuluu semmonen ihan joku tyyppi, mä en muista, että oliko se niinku jopa ohjaaja, niin että are you sure? Niinku silleen, että ei mulla on isä, are you sure? Niinku silleen, mitä vittua? Mut joo, siis se on Oscar-klippi. Joo, siis se on ihan Oscar-klippi, kun se vielä kävelee silleen niinku kameraa kohti ja itkee vaan silleen, ei vittu tää. Jatkuu. Mun täytyy sanoa, että siis
oon tietysti nähnyt monta kertaa tämän kyseisen elokuvan ja siis mulla oli hirveä kusihätä silloin kun, siis no Dromessa vähän otettiin Dromen juomaa, niin hirveä kusihätä. Välilimuja. Joo, väliliimuja, niin hirveä kusihätä oli ja sitten, ei vittu, mun on pakko nähdä The Mailbox. Mä en voi ennen mennä kuselle, vittu, meinas kylpä räjähtää, mutta sit kyllä mä pystyin katselemaan The Mailbox ja sitten, yes, siis se kohtaus, missä saa kirjeen, tiedon siitä, että isä on löytynyt, se, oh my god. Joo, ja sitten alkaa kimpas niinku ylävitoisia ja polttele. Se vittu iski siinä lopussa. Vittu. 20 jätkä kello armaa. Niin se oli varmaan nuorin koko tästä kästistä ja sitten vaan niinku vähän värjätty viiksiä. Ja Siloposki ja semmoinen jätkä perukki päästä. Joo, ja sitten se on vielä se on niinku, teeksä niinku, vähän niinku AI tekisi niinku tämmösen draamakohtauksen. Se isä sanoo, että no niin, nyt mä oon ollut 20 vuotta poissa, mutta niin ja ikään kuin nää on näin nuoria äijä. Ne ei oo todellakaan mitään parikymppisiä äijä. Ei todellakaan. Niin. Okei, mutta nyt mä oon takaisin sun elämässä ja kaikki tulee olemaan tosi hyvin. Niin. Niin, ja sitten eikö se ollut vielä sillä, että nyt kun mä näen niinku sua ystävien kanssa, että ne välittää susta, nyt minäkin välitän sinusta. Niinku, siis tää on ihan vitun naurettavaa, mutta joo, siis tää on hämmentävä tää niinku kaveriporukka, jotka tekee niin kuin kaiken yhdessä, niin kuin mainitsit. Joo, ne on 247 kimpassa ja mun mielestä niin kuin hienoa on se, että niin kuin, tässä ei ole minkäänlaista semmoista kaverillista vittuilua, paitsi niin kuin meikäläisen kanavalla toi Jere sanoi, että on se, kun se ei suostu antaa sitä kirjettä aluksi. Mutta nämä Venäjän mutta siis se, ei se mun mielestä ole vittuilua, vaan siis se on semmoista vähän niin kuin kiusaamista, mutta tai pientä jäynää, mutta siis se, että siinä niinku nää jätkät kannustava fiilis. Joo, ja siis olisiko itselläkin tommosia vittu bändikaveri taekwondo mustavyön pestareita? Eikä tällaisia typeriä YouTube-runkkareita kuvaavaa videoita. Leffanörttejä. Mut joo, siis se, että nää jätkät niin kaikki ilman paikaa tässä niin, me ei olla riittävän hyviä kavereita. Hikisiä saa. Niin. Mut joo, siis vittu mä enää muista mitä mun piti sanoa saatana, kun tommoset vitu idiootit vaan pölisee siellä. Mutta joo, siis tästä niinku niiden ystävyydestä, niin siis joo se, että tosiaan tosi kannustava ilmapiiri jatkuvasti ja ne on yltioemotionaalisia niin kuin aivan jatkuvasti. Joo, ja sitten siis mun mielestä tää on hieno kun tää ohjaaja, joka oli se lyhyin, olisiko se eteläkorealainen kundi sitten. Siis mun mielestä se oli niinku mahtava. Joo, kyllä, siis action-kohtauksista, niin siis tää on ihan jees, ihan niinku toimivaa actionia, ei siinä mitään. Että kyllä nämä osaa tästä, ehkä niin kuin meikäläisen siinä videolla Jere sanoi, että tästä puuttuu se, niin kuin, tiedätkö, semmoinen Hollywood-osaaminen, niin kuin, että nämä olisi niin kuin räjähtäviä nämä action-kohtaukset. Mutta näillä tyypeillä on niin kuin kaikki palikat on siinä, nämä osaa tapella, näillä on saatana aseita, jotka ampuu paukkupatruunalta ja näin, mutta tästä ei kuitenkaan, niin kuin, tästä puuttuu jotain. Mutta se into tehdä näitä, niin se korvaa aika paljon. Ja siis se täytyy sanoa, että niin ottaa huomioon, että tämä on ohjaaja, siis ne on periaatteessa amatöörejä, jotka tekee elokuvaa. Ja mä voisin kuvitella, että ei ole kauhean iso budjetti kyllä ollut. Niin siihen nähden mun mielestä actioni osui tosi hyvin maaleihin. Joo, ja siis ei tää kuitenkaan, tää niinku näkyy se, että tässä ei ole säästelty kyllä vaivaa niinku tässä elokuvassa. Tää on tehty oikeasti pieteetillä. Se vaan niinku kaatuu siihen kömpelyyteen ja hoopouteen. Mutta siis tässä leffassa näkyy tosi paljon tätä mä olin sanomassa, kun tässä on tosiaan tää ohjaaja. Niin se on laittanut niinku jokaisessa kohtauksessa, tiedätkö, hän tekee jotain. Hän on se tyyppi, joka tulee keskelle sanomaan, että nyt enough. Ja siis parasta, että sillä on niinku tämmöisiä puhekohtauksia. Se puhuu ihan vitun paskaa englantia. Niinku, siis tosi silleen niinku... siis no, se ei ole millään tavalla niinku soljuvaa, vaan se on tosi semmoista töksähtelevää. Mutta se jokaisessa kohtauksessa aina missä hän on, niin se ei kyllä varmasti niinku jää sinne taka-alalle, vaan se on aina se tyyppi, joka, tiedätkö, niinku muistaakseni siinä ekassa kirjekohtauksessa, niin sehän ottaa siltä jätkältä, kenen se kirja on, niin se ottaa sen niinku kädestä ja se valokuvan, niinku, ja tiedätkö, tekee itsestään niinku vähän jotain mausteita, koko tämän keskustelun ja kohtauksen keski. Suolakurkkua. Ja sitten hei, mä otin tänne maistia myös tämmöisiä. Mä en ole ikinä maistanut näitä. Ja mä ajattelin, että tehdään semmoinen makutesti. Nämä on veganakkeja.
Ja, Ja sitten on Soriso, chorizo. nakkeja kanssa Muu katsotaan. chorizo. Joo, ja sitten nämä poltsit on hyviä, sen verran mä tiedän. Mutta tosiaan ne paistetaan sitten pannulla lämpimäksi. Yeah. Niin. Mutta hei, Miami Vice, Miami Connectioni. Hei, se muuten näytti tosi paljon Miami Viceilta värimaailmalta. Yllättäenkö se on Miami? Mutta hei, siis Mutta mä tykkäsin tämän estetiikasta ylipäätään. Mä sanon tähän tykkäsin ihan vitusti. Tässä oli kaikkia mitä tarvitsi. Ninjoja, moottoripyöriä, Huumeita. huumeita. Tissejä ei ollut. Ei ollut muuten tissejä. Oli bikerit. Ai Bikertissejä vittu, oli. niin olikin. Mutta ne ehkä Joo, ne- tälleen niinku rumasti sanottuna ne oli ehkä unohdettavia tissejä. Tai niinku, että mä ymmärrän, että Apasi sullakin on niinku aivot on blokannut sen, että sä oot nähnyt ne. Se sun mieli suojelee sua traumoilta. Siellä näkyy myös kieltämättä aika paljon roikkuvia miestissejäkin mun mielestä. Niin. Ja myös tällä videolla. Mutta se jätkä jotenkin erottui, se ninja-porukka erottui siitä paikkeriporukasta aika hyvin. Että jotenkin tuntuu, että niinku kukaan ei kuulu joukkoon. Mut joo siis mut tästä ystävyydestä vielä ja nimenomaan tää. Tää selvästi puhuttaa. No vittu kun mä oon yrittänyt sanoa tätä varmaan 10 minuuttia, mutta oota, vai haluatko sanoa vielä jotain tähän väliin? No siis se oli vitun siisti pahis. Voi jo puhua niistä ninjoista vielä erikseen, mutta oliko tää nyt niitä sitä ninjapakkaa? Ei se varmaan. Se on Arttu Viskarin näköinen jätkä, joka oli hirttosilmukaraikku kaulassa koko ajan ja se kovisteli ja ilman paitaa vitun rasvattuna siinä salilla. Se oli meikä. Joo, se oli hyvä hahmo. Mutta ei se voinut olla ninja. Ei se ollutkaan. Sehän oli niitä, ei kun siis sehän oli niitä sen toisen bändin, kilpailevan bändin kavereita, kun ne meni hakea sieltä salilta niitä kovia treenaajia, niin se oli yksi niistä. Mut joo, en mä kyllä nyt enää jaksa sanoa sitä asiaa, mikä mun piti sanoa jo tuossa aikaisemmin. Haista vittu. Hei, mutta The Invisible Maniac, mikä oli taas sitten illan päätöselokuva ja en ollut nähnyt sitäkään aikaisemmin. Ja siis kyllä tää oli vähän tämmönen yhden nuotin leffa. Ja niinku, paljon puuttu mielikuvitusta, siis se mua harmitti tässä elokuvassa, että oli vähän silleen, että okei, tässä on siis tämmönen professori, joka kehittää seerumin, jolla pystyy muuttumaan näkymättömäksi, joskin se seerumi kestää jotenkin 10 tai 20 minuuttia ja sitten se aina palautuu niinku näkyväksi. Ja hänellä on sitten tiukan äidin takia tämmöisiä niin kuin, seksuaalisia patoutumia ja traumoja lapsuudesta, mikä sitten niin kuin purkautuu tämmöisenä sosiaalisena epävarmuutena ja arkuutena, mutta sitten taas kun hän pääsee irti, niin oh boy, kun hän muuttuu, hän on opettaja, tää on vielä vittu mielisairaalassa, sit se karkaa sieltä ja menee valen nimellä kouluun, niinku siis summer school, eli niinku tämmönen kesäkoulu, mikä, no siis jos, mut siis sehän oli, eikö se ollut vähän silleen, että niinku ne on saanut hylätyt fysiikasta ja sen takia ne joutuu nyt niinku opiskelemaan, että ne pääsee sen kurssin läpi, että ne pääsee oliko se koulusta pois vai seuraavalle luokalle, mutta kuitenkin tämähän on se homma pointti. Ja sitten tämä professori menee valen nimellä sinne ja tietenkin kun se sitten saa tämän seerumin valmiiksi ja muuttaa itsensä näkymättömäksi, niin mitä hän tekee? Hän menee tyttöjen suihkuun, kun tytöt ovat siellä suihkuttelemassa ja saippuamassa toisiaan. Ja hän muutenkin niin kuin tirkistelee ja lopuksi sitten niin kuin lähtee raiskuttelemaan. Tosin ei kyllä raiskaan, ei pääse siihen asti, mutta repii kyllä naisilta vaatteita pois päältä, jotta nähdään tissejä ja paljon. Ja niitä tässä elokuvassa kyllä piisaa. Ja se olikin oikeastaan ehkä tämän leffan niinku, selling point. Ehkä niinku päätöselokuvana tuossa kaiken Action Jacksonin ja ton jälkeen. Se ehkä oli vähän niinku alkoi menee jo sillä että okei, nää on nähty jo nyt tässä kohtaa niinku nää tämmöset tätä. Illan viimeinen hidas. Ehkä se olisi
just tällä niinku, iltapäiväelokuvana ensimmäisenä se olisi ehkä toiminut sellainen, vähän niinku lämpärinä. Joo, mutta siis tää ei ole mun mielestä niinku missään nimessä semmonen, tiedätkö, niinku Cinemadromen avauselokuva. Action Jackson on sitä. Joo. Tää ei ole missään nimessä, mutta joo, toi iltapäivä niinku lämpärielokuva, niin kuvaa hyvin. Mutta joo siis... Lauantai-iltapäivä on ensimmäinen elokuva, sanotaan vaikka se alkaisi 4. Joo, Niin. just näin. Niin, siis ei tää huono elokuva ollut, mutta niin kuin mä tosiaan... Hauska idis ja totta kai aina paljas pinta antaa vähän pisteitä, mutta ei se ollut läheskään niin hauska ja revittelevä, mitä mä olisin toivonut. Se alkoi loppuun päin sitten vähän kiihtymään se tempo, mutta kyllä siinä alussa oli vähän liikaa sitä. Testataan tätä ainetta, joka ei nyt toimi. Okei, sitten taas kiusataan sitä professoria, sitten testataan taas sitä ainetta, mikä ei toimi. Mutta se oli jännä, että sitten kun se aine alkoi toimia, niin selittäkää mulle tämä. Miksi sen vaatteet muuttui kans näkymättömiksi? No hei, siis... Ihan hyvä pointti kyllä. Siis et sä on nähnyt oot sä nähnyt John Carpenterin ton Näkymättömän miehen muistelma? Siinä on sama homma. Siinä on sama homma. Noniin. Mutta okei, siinä se ei ole kyllä seerumi mikä niinku... Tää ei vastaa mun kysymykseen. Vaan sehän on jotain säteilyä tai sehän on niinku tämmönen niinku räjäys tai vastaava mikä muuttaa näkymättömäksi. Miten Jape tuossa sanotaan, ei tää nyt vielä ole mikään tieteellinen peruste tähän. Että Joo, no ei, mutta John joo, ei, mutta siis se, että joo, tämmöisessä elokuvassa niinku mikä on tyyli seksikomedia. No ei tää edes ollut seksikomedia, mutta niinku tämmöisessä elokuvassa, minkä pointtina on, niinku, että hei nyt näytetään tissejä, niin en mä tiedä, että tarviiko tommoista niinku miettiä. Mutta siis se, että niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, että tää oli vähän semmoinen yhden nuotin elokuva. Siis kun tässä ei ollut mitään muuta kuin se, että kiusataan, sitten proffa muuttuu näkymättömäksi ja alkaa antaa tiirailee. takas. Ja okei, lopussa sitten vielä tappaa näitä teinejä. Mutta siis se, että tässä ei oikein niinku... Tää olisi kaivannut, tiedätkö, pikkasen semmoisen niinku, jonkun käänteen, jonkun ison käänteen, että tää leffa olisi niinku muuttanut suuntaa. Ehkä olisi voinut mennä nopeammin siihen asiaan. Joo. Niin, kyllä, mä oon täysin samaa mieltä. Kesti vähän kauan, että päästään siihen kouluun ja siihen Invisible. Vähän liian myöhään. Ja siis mua nauratti, kun siinä alussa tuli silleen, että tapahtui sitten 20 vuotta myöhemmin, 6 kuukautta myöhemmin, 2 viikkoa myöhemmin. Ne oli vaan silleen, ei vittu. Mulla oli kalenteri esillä, että pysyn Niin, kyllä. Miten tää mennään tää aikajana. Tulee mieleen tää toi Loaded Weapon, se, että 14.6.1992 kello 14.01 ilman kosteus 4/100. Vittu, siinä on kyllä leffa, mikä pitäisi julkaista. Joo, siis aivan. Sitä tarvitaan Loaded Weapon kyllä niinku Blu-rayna kyllä. Mut joo, siis ja se täytyy sanoa, että vaikka esimerkiksi tässä oli ihan hauska se paloletkulla kuristaminen, mikä muuten mua hämmensi se, että se professori samaan aikaan pitää sitä mimmiä tälleen niinku käsiä seinää vasten, ja samaan aikaan se sieltä 10 metrin päästä käy hakemassa sen paloletkun, jolla se sitten kuristaa se. Miten tämä on mahdollista? Ilmeisesti samaan aikaan, kun tämä muuttuu näkymättömäksi, hän pystyy sitten venyttämään tälle raaja. Mutta sitten se lopun tappelu, mikä siis sinällä oli hauskaa, että niin siinä oli tappelu tätä yhtä oppilasta vastaan, ja sitä oppilas löi itselleen sitä seerumia, että ne molemmat on näkymättömiä. Mutta joo, kuuluu vaan vittu hirveä hakkausäänet ja näin. Mutta siis Halvinta kauhua. Mä jäin kaipaamaan tästä loppukohtauksesta, tiedätkö, sitä, että tässä oli tosi paljon niin kuin, lähikuvia ja jotain kaatuu. En ole vielä tai paistellut, mutta niin kuin, tiedätkö, salatti alkaa olemaan tätä valmis. samaa, että jollain siimalla nyitään asioita, mitä oltiin nähty jo aikaisemmin tässä leffassa. Tämä olisi kaivannut sen, tiedätkö, laajan kuvan, missä sä voit niinku sen ympäristön, että miten se, miten se tappelu etenee, tiedätkö, niinku, siis että vaikka sä et näe niitä tyyppejä, niin se mitä sille niinku ympäristölle ja niinku irtaimistolle tapahtuu siinä, niin sä voit tavallaan seurata, että mitä tässä tapahtuu. Ja se olisi voinut olla niinku mielenkiintoinen, jos se olisi ollut yksi pitkä kuva, jossa, tiedätkö, vaikka kamera olisi niinku kääntynyt ja samalla niinku menee paikkoja paskaksi. Mä tiedän, se on varmaan ihan sikavaikea tehdä, mutta siis tää olisi ehdottomasti kaivannut jotain tollasta. Mutta nyt tää oli, se loppu ei palkinnut. Musta vähän tuntuu, että se on vähän tahalteen tehty. Tää on tosi kieliposkella tehty elokuva ja sitten niinku vähän niinku Tässä ei ole hirveästi taiteellisia ambitioita. Ei ole, ja siis se on ehkä tahalteen tehty sillä lailla, että niinku, okei, nyt me vaan vähän tehdään. Te tiedätte katsojat, minkälainen elokuva tää on, ja niinku,
tää kuuluu tähän asiaan se, että niinku, okei, meillä on lopputaistelu, siellä kuuluu ihan vitusti ääniä, mutta te ette näe sitä, koska te tiedätte, minkälainen elokuva te on. Ja vähän niin kuin se on niinku, tiedätkö katsojalle nikkaus, silmän nikkaus. Niin tavallaan ehkä olisi ollut hauska, että irtaimistolla ei tapahdu mitään, että kuuluu sitten niinku kuuluu rojaus ja kamera kääntyy, ei mitään tapahdu. Sitten kuuluu, kun tyyppi nousee ylös ja taas niinku kamera kääntyy. Ja sitten on vielä pistetty just jotain niinku räjähdysänne, konepistooli ja pommin ääni ja tällainen. Niin, okei, sit se olisi mennyt ehkä vähän niinku screwball-komedian puolella, mutta niinku, joo. Noista tappoista, niin mun lemppari oli ehkä se patonki-kuolema. Eli Joo. se tyyppi tappoi toisen sillä, että se tunki viton ison patongi sen kurkkuun ja sen niinku kurkku räjähti. Ei joo, toi nyt semmonen, mä olin Fusella silloin just. Mä aloin miettiä, että voiko tää olla mahdollista. Ja sit, Kyllä se näköjään voi. ja sitten kun se rehtori tulee kertomaan, että tämä tyyppi on kuollut, niin oppilaat ei ole yhtään kauhistuneita, mutta niitä kiinnostaa vaan se, että minkälainen se leipä oli, millä se tapettiin. Niin, että okei, tässä oli grillikylkeä. Ja se rehtori oli kyllä ihan omaa luonnonvoimassa. Se halusi vaan nussia kaikkia, ketä sen toimistoon tulee ahistella sen kuvaamisen. Joo, ja siis tiedätkö, mun mielestä tässä rehtorin liittyen niin kohtaukset oli väärässä järjestyksessä. Se olisi ensin pitänyt sillä professorilta tiedätkö, sitä vikitellä ja sen jälkeen vasta sitä oppilasta, koska nyt tavallaan se oli annettu jo kaikki, kun se lähti sitä oppilasta ensin. Mutta tässäkin oli jälleen kerran hyvin tarpeetonta tissien näyttämistä. Siis sillä, joo, kyllä mä tiedän, tissien näyttäminen on aina tarpeellista elokuvassa, mutta siis se, että tiedätkö, on tehty vaan kohtaukset vaan sen takia, että tämä ei vie millään tavalla tätä eteenpäin. Tässä vaan nyt haluttiin näyttää tämän Mimmin keuhkot. Kaikki on semmoinen elokuva, että jos mä listaan ranskalaisin viivoin, että mitä kaikkea tässä tapahtuu, se näyttää paperilla vitun hyvältä. Mielipuolinen professori tekee itse näkymättömäksi tissejä, perseitä, alkaa tappaa niitä. Kaikkia tämmöisiä, sehän kuulostaa ihan vitun siistiltä. Mutta valitettavasti se on venytetty semmoiseen mittaan, että se ei oikein se ei ihan hirveästi palakinut sitten loppuviimeen. Mä olisin odottanut, että olisi ollut paljon enemmän naurattanut tää elokuvan jälkeen. Mutta se jäi vähän semmoiseksi, vähän piippuu. Mä oon ehkä vähän pettynyt siitä. Mä muistan, että tää oli siis semmonen, yleensä kun mä mietin noita, mä mietin semmoinen, okei, mitkä leffat voi olla crowd pleasereita. Mun mielestä tää ei toiminut ehkä niin hyvin, mitä mä oletin yleisölle siinä. Mä en tiedä, oliko se justiin se Kaikille ei vielä riitä tissiä perseitä. No siis hei, pitäisi riittää, kyllä se pitäisi riittää, mutta Ootko miettinyt, että joskus näyttäisi jotain kovaa jynkkyä tuolla viimeisenä leffana? No ollaanhan me näytetty kovaa jynkkyä. Viimeisenä elokuvana Normidromessa, ei Sikasäkissä näytöksiä. Nyt mä aloin miettiä tätä asiaa. Joo. Hei, miten oli se, eikö se Rocco Never Dies vai mikä oli se action-elokuva, mikä oli ainakin silloin ilmestyessä niin maailman kallein pornoelokuva. Siis mä en ole nähnyt tätä elokuvaa, mä oon nähnyt semmoisen kohtauksen, missä siis oikeesti siis helikopteri Huey niin lentää ja laskeutuu ja Rocco hyppää sieltä ulos. Oli silleen, what the fuck, että oikeesti pokeleffaan käytetty näin paljon rahaa. Ja siis sen idea on siinä, että pahikset on laittanut tyyli ydinpommin tai jotain tämmöistä näin, niin naisen pillu. Ja ainoa tapa, miten se saadaan sieltä pois, niin on se, että Rokon pitää panna sitä naista perseeseen. Totta kai. Se on muuten päättää omalla kohdalla aika monta pornoelokuvaa. Mä en ole nähnyt sitä elokuvaa, mutta mä oon nähnyt kohtauksia. Joo, mutta parasta on se, että siis mä oon nähnyt vaan niissä, missä ihmisillä on vaatteet päällä, eikä näy Salvia on genitaaleja. valmis. Yeah. Mutta kiinnostaisi katsoa. Siis joku Maista tämmönen itse. Ville voisi olla hyvä. Ota, maista. Niin. Mitä mieltä oot? Maistetaanpas tästä kuule oikein tästä. Eli tässä on nyt sitten suolakutsu, Hyi saatana. sipuli. No, Onko se nyt jo valmista? Nakit tulee nyt. on hyvä. No, on hyvä. Mä veikkaan, että myös suolakurkkuun vihaajat tulevat nauttimaan tästä saletista. En mä oo vihaaja. Minä olen. Mä en tykkää suolakurkuista. Sä voit sitten noukkia ne vittuun. Joo, tämä on pääaine tässä näin ja vittu pilkottu pieneksi saatana. Ehkä kun äiti haarukalla siivoaa. Niin. Ei sun oo pakko syödä näitä. Ja kyllä minä syön. Toi eilinen Cinemadrome ilta, eli Paketoidaan vaan. pistetään tähdet Action Jackson. 4. Vahvat 4 tähteä. Eli entäs Jape? Jape on mun mielestä ehkä 3 tähteä. Jape on -1. No niin, okei, just jo. Fuck you guys.
Kyllä mä vittu sanoin, että siis jos mä mietin niin kasaritoimintaelokuvaa, mitä kaikkia siihen kuuluu, niin vittu kun tuossa on kaikki. Ja se on tehty ihan vitun viihdyttävällä tavalla. Siinä on se Joel Silver-meininki, mutta sitten se vettää jotenkin vielä överimmäksi. Uskomattomat näyttelijät. Castingi on ihan käsittämätöntä. Aivan vittu posketon. Just mä en vittu keksi, että mitä muuta tossa voisi olla vielä. Niin kyllä vittu, jos kasaritoimintaelokuva genre on se mittatikku tässä, niin Hyvä valo. no 4,5 ihan pakko. Siis... 4,5. 4,5. Siis ja täytyy kyllä sanoa, että... omasta karsinasta. Niin, siis täytyy kyllä sanoa, että nyt kun Jape niin tuossa noita juttuja luetteli, niin joo, tässä on tosi paljon, niin tämä osuu tosi moneen niin merkki, Mä voin miettiä, mitä jää uupumaan. mutta Ehkä- jotain, siis jotain. No. Se on ehkä se pieni Star Factorin puuttuminen, mikä Carl Weathers sillä sitten loppuviimein kumminkin on. Miksi siitä ei tullut ikinä niin iso, mitä se olisi ehkä pitänyt olla, koska sehän on vähän semmoinen sivuosarooli jätkä. Vielä sanon sen, jos olisi ollut enemmän niin kuin Apollo Creed on Rocky ykkösessä, niin se olisi ollut parempi hahmo. Vähän arrogantimpi. Nyt se, Mä ärsytti se, että kun sitä pumpattiin niin vitun hyvin siinä alussa, niin sitten heti seuraavassa kohtauksessa ne kollegat alkaa pilkkaamaan sitä. Mä olisin halunnut, että kaikki vittu pelkää sitä. Tuo on vittu hullu. Okei, tässä on muuten Japelta ihan hyvä pointti tuossa, mitä mä en olekaan ajatellut, mutta joo, siis ehkä just, että se olisi pitänyt olla enemmän niin kuin Dirty Harry, niin kuin se on ihan, tossa se tuntuu, että se on vähän semmonen... Ville, sulla on huulessa jotain valkoista, näyttää ihan spermalta. Joo, se oli mä äsken, no joo, niin. Se on syy se, miksi se on kameran takana. Niin. Koko ajan munasuussa. Mutta joo, siis semmonen vähän ehkä liian totinen, ehkä tämän muun maailman suhteessa liian totinen, niin kuin enemmän Lethalveapon Dirty Harry-tyylinen. Joo, siis Muukarimies henkilö. joo, se just näin, että tässä ehkä niin kuin Carl Weathersin hahmo sillä ei ollut semmoisia hetkiä, mitkä jää elämään tai silleen niin kuin, siis silleen, että jos ajattelee vaikka Arnold Schwarzeneggeria Kommandossa, niin sillä on just näitä, että do you remember Sally when I told you I'm gonna kill you last, niin kuin tämä I lied, niin kuin tämmöisiä hetkiä, ne puuttuu tästä tavallaan Carl Weathersilta, että se ehkä niin kuin, joo, mutta 4 tähteä. Joo, mutta 4,5 sanoit Japelta ja Apassilta oli 4. Joo. Ja mä sanon itse, että niin kuin eilen taisin sun videossa sanoa justiin Rauli, niin mä sanon, että 4 tähteä helposti on nähnyt monta kertaa, mutta mä annan vielä yhden ekstra tähden, siis oli helvetin hieno näytös kyllä niin kuin filmiprintiltä ja hyvä yleisö, niin Ja mahtavat suomennokset. ja mahtavat suomennokset, että heti niin kuin alettiin siinä keskustelemaan, kun ne Minä voin opastaa sinulle mainion keibaarin. ja sitten niin kytät keskustelta, sinä et ole vittua nähnytkään. Niin siis niin kuin tommosia ei enää tehdä. Niin kuin, turha kuvitella missään Netflix-suomennokset tollaista näkevänsä kyllä. Ja siis se oli niin kuin, se vähän se vie niin kuin ekstra suola siihen näytökseen kyllä. Että mä annan sen tosiaan 4 leffalle ja 1 plus vielä siihen tuohon itse näytökseen. Ja hei, sitten seuraavaksi heti, niin Rauli, mitä olet mieltä tuosta Miami Connection. Miami Connection? No siis tää on mulle vähän vaikea pala, koska siis 4 tähteä. Mä annan sille 4 tähteä. Tää ei oo ihan niin kuin 5 tähden paukku ja niin kuin, tiedätkö, siis, mutta tää on roska-elokuvien top 5 menee mulla. Siis tää menee top 5, niin kuin, että ykköspaikalla on kyllä niin toi Harttikettu Havaiji. Siis se on niin jotenkin ylittämätön, koska Harttikettu Havaiji on mun mielestä niin kuin semmonen, tiedätkö, enemmän kuin osiensa summa. Ehkä se on yksi asia muuten, mitä niin kuin tosta Action Jacksonista puuttuu. Et se ei ole enemmän kuin osiensa summa. Et ne osat on vitun hyvät, mutta siitä niinku puuttuu se jokin, että se niinku tavallaan... Mutta siis kyllä Miami Connection, mä annan sille 4 tähteä. Se on oikeasti roska-elokuvien aatelija, se on tosi hauska. Mutta ehkä siinäkin on vähän kuitenkin sitä, että tavallaan se älyttömyys ja tämmönen näin, niin loppua kohden se vähän niin kuin tasoittuu. Et siinä alussa tulee ne kaikki parhaat jutut ja niin kuin näin, ja sitten kun alkaa se loppurähinä ja näin, niin sit se on vaan lopputappelu. Ja niin kuin lopussa on tietenkin se isä tulee, mikä niin kuin jälleen räjäyttää pankin, mutta ehkä se lopputappelu, jos saanut olla lyhempi, niin sitten tää voisi olla niin kuin kovempi. Ehkä muuten voisin sanoa, mä annan kanssa 4 tähteä, mun mielestä helpot 4 tähteä, aina tykkään tästäkin leffasta, mutta ehkä voisin lisätä siihen vielä just, että mä sanon tämän aina, mutta jokainen roska-elokuva mun mielestä niin kun hyötyy siitä, jos pikkusen lyhyen.
Vähän tiivistystä sieltä täältä, ei tarvitse kauheasti leikata, mutta niinku, toikin on mun mielestä varmaan enemmän kuin 90 minuuttia, tiedätkö? Että niinku, mun mielestä tommoisten elokuvien pituus pitäisi olla se about 80 minuuttia, niin sit se on se tosi tinnipaketti. Joo, ja siis ei tää kuitenkaan niinku ei varsinaisesti tylsäksi mene, mutta joo, just se, että tavallaan se, etenkin loppupuolella, siinä vaiheessa kun se meno tavallaan ja ne älyttömyydet ja typeryydet, niinku, niitä ei olekaan niin paljon enää, niin siinä vaiheessa niinku toivoisi, että taas tulisi jotain niinku tosi tyhmää. Entäs Jappe? Kyllä mä oon inhottavan tylsällä samalla linjalla, että 4. 4 on tuo, ja just ehkä mikä siitä lopusta puuttuu, ja piti noista ninjoista puhua aiemmin, koska ninjat on aina tärkeä puheenaihe, niin vähän jäi piippuun sen lopun matsi, koska sitä kumminkin alusta asti pumpattiin sitä ninjajengiä, se valkoinen pomoninja, että tää on vitun vaarallinen, Storm Shadow tuli vähän mieleen siitä, että vittu tästä tulee eeppinen tästä lopputappelusta. Ja se alkaa eeppisesti, kun ei vittu ninjoja, kun ne on blokannut sen tien siellä. Mä että nyt alkaa semmonen aivan uskomaton mylly. Niin saman tien häviää vittu varmaan 2/3 niistä ninjoista. Ja sitten se taantuu siihen, että juokskennellaan siellä ojan mulla ei mitään pohjalla. aavistusta, miltä nämä räiskyy vaan. Niin. Siinä olisi pitänyt jotain vitun crazyä tapahtua vielä siinä lopussa. Joo, siis koska sekin, kun se alkaa se hyvin... Komea, ninjat niinku, tiedätkö, katoo ja ilmestyy. Jotain tämmöistä Joo, näin. semmoista, että niinkö, just se valkoisen ninjan ja sitten tää hyvisten liideri, eli elokuvaohjaaja, se lopputappelu, niin se oli vaan semmoista yksipuolista. Eihän sillä ollut mitään palloa sillä valkoisella ninjalla siinä. Se sai turpaa vittu aivan satanoa. Koska Taekwondo is best. Apatsin arvosana. 3,5. 3,5, okei. Kyllä. Eli sä et on ihan niin liian. Ei, kyllä on parempiakin nähnyt ton tyylisen. Mut se ja yksi musavideo olisi voinut olla vähemmän tässä. Niin se olisi tiivistetty. Se tuli se Friends-biisi valehtelematta varmaan kahdesti kokonaan läpi. Niin, että se olisi voinut sen yhden voinut jättää pois. No yhdesti kokonaan ja sitten tuli kyllä... Silloin kun ne ajoi sinne vitun rannalla ajoin, niin tuli kokonaan toisin. No joo, mutta okei, mutta... niitä muijaa. Niin. Mutta se oli, Ei näkään mitään mutta se oli niinku monta asiaa, mikä kertoo niin tämmöistä ystävyydestä. Mutta siis se, että sitä Against the Ninja-biisi, niin siis sehän ei ollut mitään muuta kuin leikkaus sinne baariin, ne vetää sen biisi ja siinä ei tapahdu mitään sinne kohtauksen aikana ja sitten leikkaus pois. Ja niin että jos tätä kohtausta ei olisi tässä elokuvassa, niin tää ei kärsisi ollenkaan. Ja näin, mutta se on vitun hyvä biisi ja kyllä mä tykkään. Siis, ja ehkä juurikin sen takia, että tää on täysin turha ja typerä kohtaus. Vähän niin kuin ne nurmikolla taekwondo-treenit, mikä on sille, vittu tää on vaan nolopaskaa. Se patsastelu kuuluu kyllä tohon leffagenreen. Niin, siis se piti vielä sanoa, että kyllä toi oli silti niin ehkä mennään itsellä top 3 riemukkaimpiin niin Rome-näytöksiin, missä on ollut. Tämä mieltä T-Rex on edelleen ykkönen, koska se oli jotenkin niin posketon ja se oli just täydellinen lauantai mun mielestä avauselokuva. Oli semmonen pikku kanuna päällä siinä vielä, mutta samaan pikku nousu. Sitten niin vitun älytön elokuva, että sä et voi nauraa koko ajan. Ja tuossa oli samaa. Ja sitten tuo Death Promise. Nämä on niinku meikä semmonen top 3 toistaiseksi, että vittu, mulla on hymyily... Oletko nähnyt tätä? En. Oletko nähnyt siis leffaa ollenkaan? En. Oi jumalauta. No onko näytetty Promise? Joo, mutta se pitäisi olla tuonne näkyviin, niin sitten mä voisin sen Se oli. Tää on ollut. No niin. Mutta hei, toi piti sanoa, tosta tuli mieleen, että ehkä mun Drome top 10, tai siis sanotaan top 3, niin Arnold Schwarzenegger Commando, se on ollut ihan ykkösnäytös. Hard Ticket to Hawaii on varmaan se 2. Ja sitten ehkä vähän yllättävänä, mun mielestä 3. saattaa olla Van Damme Bloodsport. Se oli ihan älyttömän kova tunnelma. Sen mä olisin halunnut nähdä. Siis se oli ihan älyttömän kova näytös. Kumite. Siinä tuli, mä en muista oliko se Karon, taisi olla Karon kanavalla se, kun mä ajattelin, hei, mulla on sellainen arvostelukaro, että niinku kuvaat tää, että kumite, 10 kertaa. 10/10. Mutta siis, mutta siis täytyy kyllä sanoa, että Ville ja Peesaan Kommando on se ykkönen. Siis oikeasti se oli semmonen, missä niinku jengi, tiedätkö, niinku tyyliin kuorossa melkein lausuu niinku niitä one-linereita. Ja se oli semmoinen niinku porukka hurraa ja
siis elää mukana. Se oli aivan, siis heti alusta, kun tulee se 20th Century Foxin niin kuin logo ja alkaa se musiikki, niin se oli samaan tien, tiedätkö, semmoinen niin kuin, siis toi Cinemadrome, eli siis Niagaran niin kuin se sali vähän niin kuin sähköistyi. Se oli aivan uskomaton. Ja siis tää Harttikettu Havaiji-näytös, niin siis jengi nauroi ihan törkeästi ja oli vaan silleen, niin kuin, what the fuck, niin kuin, ja siis se oli kanssa semmoinen niin kuin, siis jos sä annoit nyt niin kuin Action Jackson näytökselle sen 1 plussan, niin kyllä mä sanoin, että leffa on 5/5 ja näytöksestä mä annan 5 pistettä lisää. Siis niin kuin se oli hieno. Ja juurikin tämän takia pitää käydä leffafestareilla ja niin kuin nähdä elokuvia yleisön keskellä ja nimenomaan valveutuneen yleisön keskellä, joka niin kuin ymmärtää tavallaan, että millä silmillä ehkä tämmöisiä leffoja pitää katsoa. Sitten vielä loppuun aletaan syömään viimeisen elokuvan tähän. Invisible Man. Tää nyt on vähän semmonen, että periaatteessa tälle voisi antaa niin kuin 2,5, mutta kyllä mä annan tälle 3 tähteä ja se ihan puhtaasti sen takia, että tämän elokuvan key selling point ja se koko pointti on nimenomaan niissä tisseissä. Ja mun mielestä tämä elokuva teki sen hyvin. Tässä oli kyllä naiskauneutta niin kuin koko rahan edestä, sanotaan näin. Kyllä mä annan tälle niin kuin 3 tähteä. Ja siis kyllä mä viihdyin tämän kanssa. Mun mielestä se proffan näyttelijä, se oli ihan hauska ja näin. Niin kuin. Ehkä se Jokerin naurua olisi voinut vähän säästellä. Sitä ei tarvitse... Varsinkin kun sä teet sitä koko ajan, niin sä paljastit kaikille, missä sä oot. Että se sun näkymättömyys vähän niin kuin kusseihin. Mutta joo, siis mä annan sen 2,5 tänne. Niin kuin sanoin, niin tää on semmonen, että jos tätä niin listaa, että mitä tässä tapahtuu, niin se näyttää paperilla paljon hauskemmalta elokuvalta, mitä se on. Mutta nyt oli vähän just sitä löysää siellä täällä. Ja ehkä vähän tuokin se, että kun olit 2 kertaa... Niin alkaa olemaan. 2 kertaa oli jo pääkoppa räjähtänyt niin sinä ei mitään, aletaan syömään. Vähän semmoinen läsähys. Joo, siis siinä mielessä tosiaan, niin kuin Ville tuossa aikaisemmin just sanoi, että oli väärässä kohdassa niin tapahtui. Mutta musta tuntuu, että me motkotetaan vähän joka kerta tästä samasta. Ja musta tuntuu, että se saattaa olla meistäkin kiinni, koska meillä on se kovin piikki ollut jo siinä. Ja sitten me aletaan vähän ehkä humalan tilassa alkaa vähän laskeutua siinä. Niin siksi semmoinen vähän hiastempoisempi elokuva. En mä kyllä usko yhtään tähän teoriaan, Jape, että se olisi laskeutunut siinä. Okei, sanotaan näin, että siinä vaiheessa kun sun mieli vipahtaa ja koko ajan ylöspäin, niin sitten semmonen vähän hiastempoisempi elokuva siihen, ne akselit ei tiedä kohta, niin ehkä sen takia se tuntuu, että tää on vähän huono valinta. Täytyy kyllä sanoa, että kyllä tuossa viimeisen elokuvan loppusuoralla oli se, että pääsisikö jo baariin, sille, että mä haluan vaan mennä jauhaa jätkien kanssa vastaan. No niin, Apassi, mitäs? Minä vai? Niin. Mä annan 3 tähteä. 3 tähteä? Kyllä. Kuten toi Rauli sanoi, niin se teki kaiken sen, mikä niin kuin tässä leffassa haettiin, niin tosi hyvin. Eli mutta tossa kyllä näki, että oli vitun pieni budjetti. Et siis oli niin kuin... Se vitun koulu. Niin, siis että kun siinä oli käytännössä se 8 hahmoa koko leffassa. Joo, ja siis se, että kaikki luokkahuone, jumppasali, suihku ja käytävä ja sitten se proffan kämppä. That's it. Siinäpä oikeastaan rehtorin kanslia. Siis tosi pienellä budjetilla, tai siis niin kuin näkyy se, että tämä ei ollut mikään semmoinen suuren budjetin leffa, mutta toisaalta hyvä osoitus myös siitä, niin kuin, että pienelläkin saa ihan oikein elokuvan tehtyä niin kuin, ei välttämättä tarvii olla miljoona buduja. Mulla jäi yksi kysymys vaan Invisible Maniacin jälkeen. No. Mutta mitä tapahtui talon miehelle? Se on kyllä totta, se oli se ihme pappa. Pappa, mikä ei osaa puhua. Mä ootin kieltämättä, että se nousee sankariksi siinä lopussa. Mä olin kanssa, että se... Saa turpaa ja juosta karkuun. Joo. Mä annan Invisible Manille niin 3 tähteä. Jo. Paljon annat Invisible Maniacille? Mä annan sille 4,5. Okei. Ei vaiska. Mä annan Invisible Maniacille 3 tähteä kyllä. Että siis ihan kiva oli nähdä se yleisön edessä. Vähän ehkä muistin, että oli parempi, mutta ei. Se saattaa ihan justiin olla se, että myös katsojassakin saattaa olla vikaa tässä vaiheessa. Vähän semmoista turnausväsymystä ehkä. Joo, ja tää nyt ei sentään ollut niin kuin mikä se
Vampires Night Orgy. Joo, Vampires Night Orgy. Tää ei ollut mikään semmonen, mikä oli silleen niinku taistelua tavallaan, vaan kyllä tää oli kuitenkin niinku, tämän katsoi ihan sujuvasti. No niin, Abassi, siinä on sitten nakkia ja Mä en ole ikinä maistanut tätä boltsia. nakkia. Mitä se maistuu? Tää on aika hyvä. Joo. Hei, menkää, ottakaa sieltä niin. Joo, pitäisikö tätä pöytää vähän raivata? Esim. Näitä tuliaseita. Niin, näitä voisi- magnumeita ja Tai koltteja. mä en tiedä kuuluuko nää sun perusluokasta. Kyllä niin joo, siis mä Ateerit. yleensä syön pyssyllä. Ammut kananmunat rikki. Mutta siinä on tosiaan boltsia ja sitten vegenakkeja ja sitten on Sori, se on pastaa, niin ilmeisesti hyvää on. ihan ok. Joo. Ja tää on helppo säpuska sitten tehdä esimerkiksi vapuksi, missä Kyllä. nyt ollaan sitten tätä aikaa vuodessa elätään. Näihin kuviin ja tunnelmiin toivotamme Täältä tähän. sitten hyvää vappua teille arvoisat kanavan katsojat ja Cinemarobessa kävijät, ja me menemme tänään katsomaan 3 elokuvaa Renny Harlinin toi Ford Fairlane, rockidokkari. Ja Nightmare on Elm Street 4. näin. Meillä on Elm Street 4 kyllä. Ja mikä oli tää viimeinen joku Illan Voodoo? päättää klassikkofilmi Voodoo Nightmare. Voodoo Varmaan Nightmare. En hyvä. ole nähnyt. Ei varmaan kukaan ei ole nähnyt paitsi minä. Ja minä suosittelen tätä kyllä. Toivottavasti tässä tapauksessa nimi pitää enemmän kutinsa kuin Vampires Night Orgies, jossa ei ollut, on kyllä orgioita sitten alkuun. Mä en muista oliko tässä Voodoo eikä Nightmare. Ei varmaan kumpaakaan, mutta kyllä se hyvä on siinä. Mennään. Epäilen. Joo, no niin.